No into tulee sanoista insinööriksi työssä oppien ja se on insinöörikoulutusmalli, joka otetaan käyttöön tuotantotalouden koulutuksessa ensi syksynä, syksyllä 2019. No se synnytettiin Radical Erasmus-hankkeessa ja siinä benchmarkattiin saksalaisia ja ranskalaisia tällaisia duaalioppimismalleja, myöskin suomalaista toisen asteen oppisopimusmallia. No, into on sellainen, että siinä yritys ja opiskelija tekee yhteistyötä koko 4 vuotta sen opiskelijan opiskelujen ajan. Tavoitteena on, että lukuvuoden aikana opiskelija voi olla 2 päivää viikosta koulussa ja 3 päivää työpaikalla tekemässä tätä työssä oppimista. Yrityksessä opiskelu on ollut mukavaa vaihtelua tuosta perinteisestä opiskelusta, että on hauska tulla tänne yritysmaailmaan ja nähdä miten asiat toimii eikä niinkään sitä teoriaa mitä on koulussa. No into-oppiminen eroaa perinteisestä oppimisesta siten, että käytännössä ollaan täällä töissä ja nähdään tätä yrityksen arkea ja yleensä tehdään jonkunlainen projekti tälle yritykselle. Mun mielestä on hyvää vaihtelua sille perinteiselle koulutyölle ja näkee paljon enemmän asioita ja näkee ne asiat käytännössä. Lähdin mukaan into-malliin, koska se vaikutti mielenkiintoiselta ja varmasti näyttää paljon paremmalta CV:ssä, kun olisin käynyt ehkä nämä kurssit sitten koulussa. Opiskeluyrityksessä on haastavaa, mutta hyvällä tavalla. Tämä eroaa hyvinkin paljon perinteisestä kouluympäristöstä. Omasta mielestäni oppii paremmin kuin koulupenkillä. Me lähdettiin Radical-hankkeeseen mukaan sen takia, että me haluttiin olla mukana vaikuttamassa, että minkä tyyppisiä opiskelijoita ammattikorkeakoulu tuottaa teollisuuteen ja meille tulevaisuudessa. Ja nähtiin tämä meidän parhaaksi tavaksi tai yhdeksi parhaista tavoista vaikuttaa nimenomaan siihen ammattikorkeakoulun oppimissisältöön. Yrityksemme tarvitsee seuraavina vuosina paljon uutta työvoimaa ja osa työvoimasta tulee ammattikorkeakouluista. Me ollaan valmistauduttu siihen niin, että me tiedetään aika tarkkaan ne profiilit ja vaatimukset, keitä me tarvitaan, mihin tehtäviin ja toimitaan järjestelmällisesti strategisesti sen mukaisesti. Ja tällä Radical-hankkeella niin tällä on merkitys ja tämä on osa sitä meidän strategiaa, että me löydetään ne tarvittavat henkilöt meille tänne töihin. No, yrityksen näkökulmasta tietysti nämä kehittämistehtävät vievät sitä yrityksen toimintaa eteenpäin. Ja opiskelijat tuo tuoreita ideoita ja näkemyksiä, tietysti myöskin sitä koulusta saamaansa teoriatietoa. Ja sitten kun yrityksellä on tällainen tuttu opiskelija, joka on siellä 4 vuotta, niin yritys säästyy siltä ehkä joka kesäiseltä rekrytoinnilta ja perehdyttämiseltä. Ja sitten kun opiskelija valmistuu, hän on jo siihen yritykseen hyvin sopeutunut ja oppinut tuottava työntekijä.